Tiedätkö, tämä on hieno vehje. Laitettiin 14-tuumaiset nastarenkaat tuonne taakse. Ne ei mahtunut eteen, kun siellä on ne isot jarrut. Tässä on vähän mukavampi liikutella. Ei oo muuta kuin downpipe tossa, niin se vähän hurjaa tuolta keskeltä auto. Joo. Se on hyvä, että sä sait sen uuden penkinkin, niin tuota. Vielä kun se olisi paikalla. Anna sä toi. Otetaan. Mä en tässä varmaan. Joo, tehdään välillä tota Tommin Lexusta. Tommi voitti Slady Masters e-motorsport-kilpasarjasta tämmöset teräskunnosjarrulleet kun tuohon Lexukseen. Tuossa on uudet satulat ja sitten pitäisi vähän jotain huoltoakin tehdä. No niin, nyt on takana letkut. Sitten seuraavaksi eteen. Löysitkö sä uusia kuparirikkoja? Kuulu, kuule. Letkuihin kai tuli mukana. Kyllä on hyvä palvelu. Hell Performance. Sieltä saa tämmösiä letkuja, jos joku haluaa. Niin kun siinä oli. Sit sulla menee jo silleen niin päin enää tiedä, että onko sitä hyvä vai huono vai niin kuin mitä mä tässä tiedän, että mulla vaan niin kuin ikkunasta. Oliks niissä orkiksissa joku kiinnike tohon iskari? Ei. Ei ollut mitään. Ei ollut mitään. Unohtanut joku. Se oli niin kuin sekä, että siinä oli se niin kuin oma viivaus plus sitten se niin kuin. Voilà. Kesää odotellessa. Ilmeisesti eminenkin on sellaisia, että meillä on niinku ihan sellainen kellokortti meininki. Yleiseksi mennään ja viideltä lähdetään. No nyt on piukka. Semmonen tuli. Kyllä on hyvä. Interesting. Kupla. Yksi kupla. Toinen kupla. Kylläpä kuplii. Tulloo. Kuploo. Tule tule. Vähän laskis lampaita, tästä tulee uni. Niin tulee. Tää on sitä kontenttia. 10 minuuttia. 10 minuuttia non-stoppina tätä kuplimista, kun katot. Bubble, bubble, bubble. Very much bubbles. Big bubbles. Ja tulee neste. Vihdoista viimein. Paine. Pohja. Hyvä. Ota vielä vaikka juttelet jolta kerrallaan sitten minkä ideaa pari kuukautta, että mitä siitä? Jotain mitään tavoitteita. Ui. Se oli mun suoratin huolto. Joo. Paineita siinä tilanteessa.
Se on semmoinen viinan katku täällä. Niin johtuuko se musta? Yeah. No niin, taas Sierran parissa. Joo, tosiaan tuli Jörg Motorsportilta nyt sitten saa tuon repsikan penkin kiinni. Täällä olisi 4 pistevyöt siihen repsikalle. Ja tuossa on penkin kiinni. Että eiköhän lätkästä penkki paikalle. No niin, sinnehän se istu. Hädäs koe istumassa. Miltä se tuntuu, tommonen omppilainen penkki? On kyllä aina näitä kaaritettuja autoja, niin se on kyllä tosi hankalaa laittaa penkki tämmöiseen paikalle. Mutta kyllähän tässä ihan mukavasti istuu. Tuo on aika lähellä tuo. Tuo tuolla, mutta sehän ei varsinaisesti ole mun ongelma. Ja sitten lähtikö sitä? Lähteehän täältä. Ensimmäinen. Noin. Noin pehmusteet. Pois niin. Sen täällä onkin jo vähän enemmän tilaa. Aika mukavalta. Mäkin oon aika pitkä mies tässä, 186, niin eiköhän tässä yleensä istu vähän lyhyempi. Hän niin sanotusti persjalkaisempi. No niin, sitten vyöt paikalle. Slide! Oi voi, kaikkea sitä. Sopii siis luisuautoon ihan täysin. No nyt se repsikan penkki on siellä paikalla. No niin, sisusta rupeis olla aika hyvällä mallilla. Elikkä tähänhän nyt tuli tämä uusi mittaristo. Tai uudelleen sommiteltu mittaristo. Et kaikki tieto näkyy tässä näin. Ja täällä on öljynpaine. Sitten on vedenlämmöt. Ahtopaine, kierrosluku, jännitemittari ja sitten on tuo seossuhdemittari. Tosta napista lähtee flekti päälle, tosta saa ne vesiruutat tyylärille ja päävirrat. Ihan sanoisin, että kivan näköinen. Ja tosiaan kun on nyt vielä tämmönen oikea kuppipenkki tuolla repsikankin puolella, niin tähän rupeaa näyttää ihan kilipurilta. Kuskin vyöt nyt ei ole vielä paikallaan siitä syystä, että mä todennäköisesti vielä penkin irrotan, kun mä vähän ajattelin noita polkimia pikkasen kattoo, että jos niille jotain saisi tehtyä. Joo. Hoplaa. No niin. Tuota noin. Jos tässä nyt höpöteltäis vähän se, että mitkä sitä ensi kesän suunnitelmat on, niin suunnitelmathan tietysti ajaa luisua tällä autolla. Ja tästä kun mä lähden kotiin, niin mä ajattelin nyt sitten ilmoittautua tähän Sladi Masters-sarjaan. Siellä huikeita palkintoja tiedossa ja siinähän on semmonen uusi hienous kuin tiimikilpailu. Niin tänään nyt sitten 2020, eli tänään viime kesänä siis toisin sanoen, niin tutustuin semmoiseen pro-drifting-heppuun kuin Joni Anttila.
käytiin Joni Anttilan kanssa sitten Tampereen kisa, meikäläinen mekaanikkona ja Joni kuskina. Ja se meni ihan mukavasti sillä ensimmäistä kertaa tiimi kasassa. Sittenhän Joni siinä innostui vähän enemmän, että eiköhän käydä vielä viimeinen radalle.comin pro-kilpailu ajamassa. Ja sehän meni oikein mukavasti, se oli tuolla Pesämäellä ja tuttu rata Jonille ja itsellekin tuttu niin toiseksi. Eli hopeita kannettiin sieltä kotio. Niin ajateltiin nyt sitten tosiaan Joni Anttilan kanssa lyöttäytyä yhteen ensi kaudeksi. Katsotaan, jos kuinka me pärjättäisiin tuossa Slarimasters-sarjassa. Jonihan on pitkään ajanut, että sillä on kyllä kokemusta siitä hommasta. Mä nyt olen vähän vähemmän ajanut ja tosiaan yhtään kilpailua en ole ajanut vielä. Että todellakin saattaa vähän olla kakkaa housussa, kun jos nyt päästään edes koskaan liitteluista läpitte. Mutta siinähän sitä mielenkiinnolla odotan. Mitenkä tämmöisellä pienen budjetin drifting-autolla pärjää sitten näitä isoja poikia vastaan. Kyllä. Semmoset suunnitelmat. Käytimme sitten muutenkin Joni Anttilan kanssa, sitten kun oli ne kisat ajeltu, niin käytiin vielä yksi vesikeli ajamassa Pesämäellä. Sieltä mulla on vähän pätkää, niin voitais katsoa ne nyt tällainen pikkosen jälkikäteen, eli triopakkina. No niin, tästä Pesämäelle. Taas Pesämäellä. Keli on vähän kostea. No onko se mukavata? Liukasta. Liposa. Liposa. Meinasitko samoilla kuin meillä vielä? Joo. Haastava nyt. On se. Märkä aina vähän vaikea. Niin, ja sitten kun se on osittain märkä, osittain kuiva, niin... Pääasiat on mukava. Niinhän se on. Semmosta meininkiä oli Pesämäellä. Että
Eiköhän ensi videossa oteta tuo mylly tuolta pois ja sitten mietitään, että mitä sille tehdään. Ja jos siinä osia tilaillessa, niin tehtäisiin vähän muita juttuja. Pikkasen koitettaisiin saada kääntymään vielä enemmän noita fillareita. Ja tosiaan noita takakaariahan täytyy pikkasen mankeloida, kun nämä on nyt ihan vakiot. Niin koitetaan sitä vähän levittää, ettei sitten rengas ota sinne kiinni. Nythän siellä on hyvin paljon joustotilaa tuonne, että rengas mahtuu sukeltaa about järällä näin korkeille tänne pyöräkotelon sisälle. Jes. Eiköhän semmoisella suunnitelmilla jatketa ja se on ensi kertaa. Räntsilä kiittää, kuittaa. Se on moro!